kaikille. Meiltä ei olekaan hetken aikaan tullut videota ollenkaan, että ollaan niin sanotusti oltu tauolla hetken aikaa. Te koitettu saada vähän meidän kanavaa järkevämmäksi ja sitä, että mitä me niin kuin oikeasti lähdetään tekemään. Ja nyt me ollaan oikeastaan päätetty. Eli meidän kanava tulee olemaan arkea, aina silloin tällöin, retkeilyä ja haasteita ja kilpailuja. Mä oikeastaan heräsin vähän niin sanotusti eloon, kun tuli tämä kevät ja aurinko ja asfaltti näkyy. Ja tää on ihan jees. Kerta viikkoon tulee video. Jos oikein innostutaan, niin voi tulla 2 kertaa. Ei voi tietää. Pistä hei kanava tilaukseen. Tuolta alhaalta. Ja muistakaa seurata meitä myös Instagramissa. Mä laitan myös linkin tonne alas. Meidän kanava saa 150 tilaajaa, niin lapset saa päättää päivä. Ja siinä tulee olemaan myös sitten sellainen pikkuruinen haaste meillä, että Jasminilla ja Mikaelilla on 6 vuotta ikäeroa. Ja niillä molemmilla on ihan omat tahdot. Ja mä en tiedä, mitä siitä tulee. Pysyykö ne yhteisymmärryksessä, että mitä me sitten keksitään. Mut hei, pistä kanava tilaukseen, niin lapset saa päättää silloin päivä. Mihin me ollaan menossa? Kirjastoon. Joo, me mennään käymään kirjastossa. Ja? Tudu. Yksi juttu. Me näytetään Jasminille, kun se ei ole ollut siellä. Niin me näytetään Jasminille semmonen salainen tunne. Siellä on salainen tunne. Joo. Näin me ollaan myös perille. Viivakoodi takana. Takana. Viivakoodi ylös. Mentiin nyt alemmas. Me ollaan mennä sinne salakäytävään. Täällä on eri kirja, mitä siellä. Täällä on musiikkia. Ja sitten jos ei olisi korona-aika, niin täällä olisi tällaisia ihania pehmosia paikkoja, mitä saisi istuskella. Pitkin käytäviä. No ei, se olisi tosi kiva. Joo. Mutta nyt ei voi. Ihan kivan näköisiä muuta. Olisiko päässyt sinne? Ei sinne saa mennä, sinne lukeekin, ettei sinne saisi mennä. Ehkä tästä sitten, kun tämä helpottaa. Miksi sun löysi jo ensimmäisen? Tietää, mitä lukee illalla. Aamutarinoita. Joo. Meillä Jasmin tykkää kaikista kauhujutuista. Bluu. Thank you.
Siinä on vaan kakkonen ja kolmonen. Niin mikä? Se toimii, mulla on toi kolmonen. Tässä on ykkös. Ei oo ykköstä. Mm. Tässä on varten. Jos me meinaan ruvetaan opettelemaan ruottia vähän lisempää. Löydettiin Titanicista kirja. Kaikki kirjat on. Se on ruotsinkielinen. Mikael löysi jonkun eläinten sukupuu. Giraffi. Mikä? Giraffi. Joo. Minä haluan laittaakin ruotsia. No, joo. Sun pitää sitten vaan suomentaa. Ei haittaa. Okei. Okay. No onpahan lisäoppia sitten. Hei. No on, mä käytin kirjastossa taas on kuukaudeksi. Joo. Ja tiedättekö mitä? Jasmirilla oli 3 kirjaa, mulla oli 7. Joo. Miksi sulla oli 7 kirjaa? Mihin on sun kengät? No. Lähti. Onneksi ne on kuitenkin autossa, että ei ole tuolla kirjastossa. Hylmeläinen. Se on kyllä ihan kiva paikka, varsinkin ne kourut siellä, mitkä siellä on. Mihinkä sais mennä lukemaan ja tällaista? Joo, se on äänikirja. Joo. Se on tämä saaterin korona. Tämä voisi kyllä niin loppua jo, mä alan kyllästymään. Kyllästymään. Joo. Itsellä mä en löytänyt sieltä mitään tai en ehtinyt edes oikeastaan se etsiä. Jasmin olikin käynyt jo siellä salakäytävällä joskus. Joo. Tää ei ollut mitään uutta Jasmirille. Me lähdetään ajelmaan nyt kotia päin. Jori, miksi otti tällaisen eläimet äänessä kirjaan? Katsotaas mitä tässä ne olisi. Tässä on jotakin ääniä täällä oli. Ja tuo rouskutus, mikä kuuluu, niin koira syö napuja tuossa vieressä. Mitä sä teet? Nuhki. Eeta tuli meidän kanssa kuuntelemaan kirjaa. Nyt on taivaan vuohi. Mikä toi? Punajalkaviklo. Punajalkaviklo. Naurulokki. Ja kalalokki tulee sen jälkeen. En mä tuijottaa. Oliko tuttu ääni? Joo. Joo. Normaali lo. Tää oli aika mielenkiintoinen. Me itse asiassa ollaan löydetty täältä kaikenlaisia jänniä ääniä. Ruok! Eetu lähti vetämään. Se ei tykännyt tuosta äänestä. Oliko tuttu ääni? Joo. Mistä? Mökiltä. Joo. Mun pitää melkein oikeasti katsella, että mistä tällainen Pohjolan eläimet äänessä kirja löytyisi, koska se oli oikeasti aika mielenkiintoinen. Mä tuossa vähän googlettelin ja itse asiassa löysinkin sen kirjan ja se oli vain 30 €. Tää varmaan tilata se. Oli kyllä tosi hyvä löytö Miksulta. Itteen ehkä olisi sitä niin kuin ottanut.
Tosiaan tosi paljon tunnistettiin ääniä sieltä niin kuin meidän mökiltä. Ja nyt saadaan sitten äänille myös niin sanotusti kasvot. Mikael tekee Jasminille pikku prank. Jasmin, tuu käymään! Jasmin, tuu käymään! Pränkki! Pränkki! Kiitos oikein paljon, kun katsoit meidän videon. Ja muistakaa tilata meidän kanava. 150 tilaa ja lapset saa päättää päivän. Nähdään ensi videossa. Moi!